Hakkapeliitta 7 SUV on Nokian hakkapeliittaperheen uusi jäsen, eli edustaa uusinta nastateknologiaa, uusin tuote talvisiin olosuhteisiin, haastaviin talvisiin olosuhteisiin. No jos poimitaan 3 keskeistä vahvuutta juuri tämän tyyppisen renkaaseen, niin ensimmäisenä täytyy mainita ankkurinastan antama erinomainen jääpito. Toisena voisi sanoa tämän tyyppisen renkaan erittäin jämäkkä, vahva rakenne sekä sivupinnan alueella että pinnan alueella. Ja kolmantena voidaan mainita myös nämä jo Hakkapeliitta 7 tuttujen innovaation antama vaimennusnasta iskuun, mikä tekee nasta äänestä erittäin pehmeän ja harmonisen. Ja rengas rullaa hämmästävän hiljaisesti nastarenkaaksi. No me tuotiin viime vuonna Hakkapeliitta 7 henkilöautorengasversio markkinoille ja se on erittäin hyvän vastaanoton ja myöskin lehtitesteissä pärjännyt aivan loistavasti. Voitte lähestulkoon kaikki testit 2009 syksyllä. Nyt sitten tuodaan tämä 7 teknologia myös tähän SUV-rengaspalettiin. Eli voitaisiin ottaa nyt käytännössä kaikkiin autoihin on tarjolla Hakkapeliitta 7. No ensimmäisenä tuolla vuoden 2010 tarjonta on 21 koko, että kattaa käytännössä kaikki tärkeimmät SUV-tyyppiset maastoajoneuvot. Ja valikoima tullaan sitten täydentämään matkan varrella tarpeiden mukaisesti. Me ollaan testattu Hakkapeliitta 7 SUVia hyvin monipuolisesti erityyppisissä SUV-autoissa. Alkaa varsin kompakteista ja pienikokoisista SUVeista, keskikokoisissa SUVeissa ja sitten myös varsin paljon isoissa todellisissa maastoautoissa ja myös erittäin voimakkaissa, tehokkaissa SUV-ajoneuvoissa, josta tässä nyt on kysymyksessä hyvä esimerkki takanamme.